Oho, on muuten mahtavaa, hyvää uutta vuotta kaikille. Arskan raketit on näin halpoja ja edullisia. Ne vaan syttyy ja ne palaa pidempään kuin joku raketti. Ja halvalla lähtee. En mä jaksa laittaa seteleitä tuonne ilmaan, kun ne räjähtää vaan pieni hetki. 10 sekuntia boks. Jos sä tätä lasket, niin tässä menee jo monta sekuntia. Nyt on mennyt jo melkein 30 sekuntia. Jatkuu vaan. Mulla on hieno raketti, eikö vaan, hyvät ystävät. Ja hyvää uutta vuotta kaikille. Näin se lähti. Uusi vuosi pikkuhiljaa käyntiin. Vielä olisi 2 tuntia 10 minuuttia, niin peletään vielä sen verran tätä vanhaa paskaa vuotta. Ja uudelle vuodelle toivotaan kaikille aina vaan parempaa ja hyvää uutta vuotta. 2022. Näillä mennään. Oi joi. Oi Suomi, oi. Hei, kattokaa, kello 22 televisiosta alkaa kohta, niin joku kuulemma hyvä konsertti. Uuden vuoden konsertti, niin eiköhän ruveta seuraa sitä. Kun kerran kotona joutuu nyt vähän oleta körönän takia, kun missä ei ole mitään meno eikä meininki. Kapakakki meni vissiin jo. Menikö ne 5-6 tuntia sitten kiinni? Se on hauskaa, kun menee kapakkaan ja sä voi lähteä sulkemisen jälkeen vielä alkoa. Aika touhu. Ei muuta kuin hyvää uutta vuotta vaan kaikille. Ja näihin kuviin kohta ja tunnelmiin. Ei muuta kuin oikeasti tässä vaiheessa hyvää ja täysin mahtavaa uutta vuotta kaikille 2022. Se on moro.